Tervetuloa teillekin sinne tallenteeseen. Katsotte mahdollisesti tätä Rosebudin YouTube-kanavalta joskus myöhemmin. Minä olen Kalle Niinikangas, Ennostaneen kustannuksen kustantaja ja vieraanani täällä kierrätys- ja kirjamaailman sohvalla on kirjailija Leena Sainio, jonka uusin kirja, lastenkirja Kiko, on tullut painosta noin 2 viikkoa sitten. Nopeasti sanon sen verran tässä, että minä avaan tämän keskustelun, jonka jälkeen tämä jo muuttuu Leenan monologiksi. Saatan juosta takaisin kysymään muutaman kysymyksen sitten myöhemmin. Tervetuloa, Leena. Kiitoksia. Nopeasti aloitetaanko siitä, mistä on kysymys teoksessa Kiko? Tässä Kiko-kirjassa on useampia tasoja ja tässä esiintyy kahden kulttuurin perhe. Isä on suomalainen botanisti ja äiti on japanilainen. Ja heillä on lapsi, papu. Ikää ei tarkasti määritellä, mutta se nyt sitten voi olla lukijan niin kuin mielikuvituksessa sitten, että onko hän nyt sitten 3 vai onko hän 4, että se ei ole aivan oleellinen tieto kuitenkaan. Papulla ilmenee tässä kirjassa kyllä, jos sitä oikea ihminen niin kuin lukee, niin huomaa, että hänellä on puheen viivästymää, mutta sitä ei tässä alle viivata eikä sormella osoiteta mitenkään myöskään erityisesti, eikä käytetä minkäänlaisia lääketieteellisiä termejä, diagnooseja eikä mitään. Se vaan on, ihan kuin muutkin asiat ovat. Ja sitten tämä Kiko on tämä papun kainalossa oleva pehmo koira, rodultaan Shiba, japanilainen Shiba. Ja tässä kannessa näkyy toinenkin koira, joka on tämmöinen elävä koiranpentu, myöskin rodultaan Shiba. Ja papu, tämä on kaikista rakkain lelu, tämä Kiko papulle. Ja se on aina mukana, että oli he päiväkodissa tai aamupalapöydässä tai yöllä nukkumassa papu, niin aina on Kiko kainalossa. Aina täytyy pitää vahtia, että Kiko on vähintään katsekontaktin päässä. No sitten kirjassa tapahtuu seuraavaa. Äiti Noriko saa puhelinsoiton sisareltaan Keikolta Japanista. Ja videolla sitten katsotaan näitä tällaisia Shiban pentuja. Täällä Keikotädillä on Shiba Narttu, joka on sitten saanut pentuja. Ja sitten tämä koko Pajulan perhe lähtee sukulaisista Japanista hakemaan tällaista oikeaa pentua. Vielä kun on tässä paikalla, samalla seuraan, että onko tuolla meidän myyntipöydällä asiakkaita, ei näytä olevan, niin kysyn sinulta, että mistä tuli idea tähän kirjaan ja onko tässä Kikolla esikuva? Kikolla on esikuva sikäli, että kuvittaja Riina Haapakallion lapsella on myöskin tällainen vastaavanlainen pehmolelu, josta hän ei myöskään luovu. Ja tämä kirjan varsinainen sitten, tai nämä aiheet on tullut meidän kummankin omasta elämästä. Me käytiin pitkiä keskusteluja ennen kuin tämän kirjan kimppuun sitten käytiin, koska meillä kummallakin on lapsella näitä puheen kehityksen ongelmia ollut. Minun lapseni tosi jo aikuinen ja Riinan lapsi suurin piirtein tämän papun ikäinen. Ja sitten meillä on kummallakin näitä shiba-koiria ja kuvittaja Riina on myös asunut Japanissa ja on hakenut kaikki japanilaiset pystykorvarotuja edustavat koiransa sieltä Japanista saakka, joten hänen japanikuvauksensa on aika autenttisen näköistä. Näytänpä täältä yhden kuvan. Tässä ensiksi ollaan kuitenkin lentokentällä. Ja sitten ollaan tultu Japaniin saakka. Ja Japanissa tietenkin
Meillä on perinteinen japanilainen talo, jossa nämä sukulaiset asuvat. Ja tässä kuvassa tapahtuu tämä on vähän kuin pyhä kolmiyhteys jollain tavalla, että siinä on tämä pehmo, kiko, ja sitten papun luokse rynnistää myös tämä oikea kikopentu, joka on selvästi valinnut tämän papun. Että joo, että niin kuin monastikin tuntuu siltä, että koiranpennut ikään kuin tulevat, sitten tuleva omistajansa luo, he valitsevat. Ja Japanissa käydään tietenkin kylpylässä.